No niin, hyvää iltaa taas kaikille ja taas pelataan kusiautoa, koska nyt on taas tullut uutta tietoa. Eli lisää tietoa tullut meikälle se viime jakson runeista, eli juoksuhommistoa. Nimittäin mä unoin kokonaan sen, että nykyään voi telkkarin kustaja kuolla. Sitten vissiin siis laketauluunkin voi kustaja kuolla. Nyt tämä runi on niinku tyyliin 5 sekuntia pitkä. Niinku tällä logiikalla. Niin tänään parannetaan meidän virallinen ennätys. Tavoite on 5 sekuntia. No en kyllä tiedä, onko se mahdollista. Kalja on se keittiöpöydällä. Makkari ovi auki, sitten siihen juoksee siihen tietenkin siihen tavallaan eteiseen. Eli sulaketauluun kusemaan sitten. Katottaa. Ihan kylmiltää. Mikä on aika. Noin. Eikö kuole äijä? Kuoli. Nyt otetaan veriruutu. Pitäis veriruutu otella. No en tiedä, pitääkö tässä olla sellaista animaatiota, joo. Eli niinku... Tuossa on saatiin 13 sekuntia, vaikka se aika oli joku 8 sekuntia. Ja sitten uudestaan. Aika läppä. Ja kyllä sä kestät, se kuolee. Niinku hetki. Niinku testataan kunnolla vielä. Eli kalja olikin siinä... Ei ollut se ruokapöydällä, vaan se muistin väärin oli siinä tasolla. Ja sitten tuo se kuseminen, missä kohtaa se ajan sitten ottaa? Se on nyt niinku tulkinta kysymys, ottaako sitä kohtaa, kun se ääni kuuluu, se sähköääni tai äijääni, vaikka milloin se kaatuu, vai missä se ottaa? Nyt ei ole sitä verta, niin vähän vaikee. Tosi niinku kinkkinen kysymys. Mutta katsotaan. Mä en jossain kohdin lyön pausen sitten. Noin lähti aika. Meni tosi paljon aikaa hukkaan tuossa. Noi. Ei mulla ollut aikais päällä. Mun ohi nollata tuo ajan, no niin. No se meni huonosti, kun mä törmäsin oven karmeihin. Tosiaan se on niinku pikku viive tuossa. Niin tähätään siihen... No 5 sekuntia voi olla liian... Onko se siinä käytännössä mahdollista? Joku sanoi, että... On se joku 3 sekuntia kuin maailman ennätys. Miten se on niinku mahdollista? Ei se kerki niinku mitenkään käytössä juosta ees. Keittiö sitten tuohon eteisiin ajassa. Sitä epäilee miten voi olla niin nopeesti. Katsotaanko tällä äijällä kusia tai kun mä heti kun tässä herää tästä. Katsotaan. Ei pitäisi olla mikään palkki täynnä. Urinepalkki näyttää olevan tyhjää. Siinä on muuten kusta. Katsotaanpa voinko kusta suoraan siihen. Kuoleeko? Eli tuo ei riitä joo. Pitää ottaa kalja. Ei nyt niinku tavallaan tuo myytti on nyt murrettu. Näyttää ovi vaan kiinni ja mennään samaan kohtaan. Ja mennään niinku hetki taakse tai sentti taaksepäin ja huijaamista. Näin. Nyt kuole. Noin, 8 sekuntia. Ei hito, vaan niinku... Tämä runi on niinku aika eeppinen oikeesti. Siinä on nyt niinku virallinen maailmanennätys, 8 sekuntia. Ei nyt virallinen, mutta... Niinku huumoria oli tuo, mutta kuitenkin niinku tuo hyvä ennätys. En vaikka siitä, miten voi 2 sekuntiin, 3 sekuntiin tuon päästä. Tässä on joku video, mä kahtoin, jos on upattu jonnekin sivustolle. Mutta nytten. Tämä innoittava, tämän tekijän innoittavainen niin on toinenkin runi. Tota, se on aikaisemmin väjettiin, eli vankilaan piti päästä nopeasti. Nyt vetää tähän sekin sitten testiin, koska tuo taktiikka auttaa meidät varsinkin kylälle. Ja kylällähän niitä NPC-hahmoja saa hyppii. Jos käy hyvä tuuri, niin mä tapaan itse, niin mä herään kylältä. Mä juoksen, spottaan äijän, lyön. Jään jonkun pussi alle tai hyppään kaivoon. Jokseen takaisin sitten, kun on kuollut, jokseen takaisin kylälle, niin se on poliisit ottamassa. Tuohan olisi niinku tosi kova aika sitten. Nyt vetään se aika sitten. Niin eri runi lähtee tästä. Parannetaan, että menee niinku pohja-aikoja vaan. Näin kustaa sitten. Ei oo tuossa mitään hätää, meni sekunti pari.
No se kuntti just meni tappari, se ei haittaa. Eli näin tapettiin hahmo sitten äkkiä loadi täältä. Tässä nyt on niinku... Nämä välianimaatit on niinku pitimät nyt tässä nämä latausajat. Nyt tuskin nyt tähän silti menneestä 4 minuuttia. En usko vaan mikä se mun aika oli. Miks otta 4.30 on ollut se aika? Vai oliko se 5.30 jopa? Nyt räätään kyllä, että me pitäisi tuota äkkiä NPC. Tai nyt tietää niinku tässä tsekata, että missä se on. Suunnilleen. Koska nyt tällä matkalla on niitä NPC:tä on paljon tällä kylällä. Nyt lähtee sitä kaivolle päin, koska kaivolla päin täällä voi olla äijä. Niinku tuossa olisi potentiaalia kauemmin hypätä sitten. Mutta missä on sitten joku niinku hahmo täällä? Kylällä vissi joku 2 pyörii niitä. Minusta yksi on täällä, yksi on kaupalla. Nyt täällä ei näy ketään. Nyt tässä runissa se ongelma sitten. Tämä onkin tämmönen testiruni nyt tähän alkuun. Katsotaan, kun täältä äijä missä. Tekin pitäisi nyt selvittää, onko tuo niinku spawni aina randomi. Vai onko sieltä tietty spawni, mitä näitä äijä täällä olisi. Mä nyt tuon saan kiinni, mä hyppään kaivon oppista ja mä saan parannut tuomme aikaan. Tuo on harmi, kun tuo menee väärään suuntaan. Vähän vissiin nyt lähti tulemaan koululta mä veikkaisin. Jos nyt vaikka 100 toistoa ottaa samaan, niin sanaa katsomista mä äijä tulee. Niin sä voisit siksi painella, onko tällä randomis pahvi vai ei. Nyt sitten kaivoon. Ja siitä luodin kautta siihen kirkolta kylälle ollaan sitten vankilassa. Nyt tässä menee yli 3 minuutin helposti, kun tuolla taas ajettiin pitkiä mulla tässä. Tässä ottaa modit pois. Tässä laittaa peli SSDlle mahdollisimman nopeille semmoselle. Kaikki vaikuttaa. Tässä pelissä niinku reilu, että tässä runeessa on niinku pause, kun on tuo latausjuttu tai tuo menu päällä. Se olisi varmaan järkevin. Koska sitten ei voi kalustolla niinku saada sekunteja. Sehän kuulisi olla kaikille tasavertainen se. Eli nyt hukuttiin kaivoon sitten äkkiä täältä näin. Noin minuutti niin ollaan perillä. Tämä on kyllä tosi niinku mielenkiintoinen tämäkin taktiikka. Aina vaan katsoa, että niinku keksii uusia sitten. Enkä tiedä, onko tähänkin mittaan oikeasti kategoriaa keksitty. Olisi jopa johonkin jakson, tai jonkun jakson jälkeen kahtoa, jos mä muistan ne kategoriat, mitä ne ajat on. Sitten voisi yrittää jonkun ennätyksen rikkoa, koska mulla niinku perässä on potentiaalia rikkoa kuin ennätys. Niitä on niin monta. Mutta ralli esimerkiksi lähde rallien ajaa. Semmoisia mä en lähde ollenkaan. Koska niissä en pärjää. Näin, sitten kun herätään vankilasta, niin aika loppuu. Tiedätkö silmä aukkii? Mä laitan laittaa ajan kiinni. Noin. 326.7. On nyt uusi meikäläisen epävirallinen ennätys tähän vankilaan pääsemiseen, kun aloittaa uuden seivi. Jos voi ottaa se 2 sekuntia ainakin nyt pois, jos haluat nussia pilkkua, kun... Niin kun tiedätte, niin latausajat on tosi hitaita. Mutta joo. Nyt vedetään vielä kerran tuo samaa. Niin 3267 tästä yrittää rikkoa. Niin new game taas, kun ollaan vankilassa. Eikö? Joo, kyllä me nyt ollaan ainakin siellä kirkon päällä, kun me kuoltiin. Jos nyt tämä on kategoria tämä, jossa on niinku oikeesti siellä speedrunin sivulla, mikä on se virallinen sivu sillä aikaa, niin sitä me voidaan yrittää rikkoa. Ei nyt ei ole vaikeeta niinku tämmönen niinku lyhyt runi opetella. Ja sitten se runin aikana ne jutut niinku varmistaa tavallaan, onko se randomis buff niillä ukoilla vai onko ne aina samassa kohdassa. Mutta joo, lähettää. Siinä meni heti aikaa, vii perhana, mitä mä teen? Taas niinku ollaan sekunti puolustusjäljessä. Tässä niinku saa 8 sekuntiin tuo ensimmäinen kuolema. Nyt niinku tässäkin vaan peli latoo. Nyt aika nopeasti lähti pois. Nyt sitten pitäisi juosta samaan suuntaan se koululle päin.
Ehkä jopa oikon hautuuman kautta kirkon läpi, koska jos se ajaa samassa kohdassa, niin sitä saadaan oikomalla aikaa kiinni. Ja se on toki sitä lähtenyt sinne päin, tai just tänne päin, kun täällä on kyllä lähempänä se kaivo. Niin kun tulee kaupalle yhtään kaivoa, mutta jos mä otan sieltä koukata, niin mä saan tapoa sinne, mutta sitten on kuitenkin tänne päin. Katsotaan täällä, onko se aie. Minusta se on niin täällä koulun päin, se on tuolla nytte. Se just menee eri suuntaan, nyt tavallaan lähdettiin väärää reittiä. Mutta nyt ehkä tässä saadaan parannettua aikaa. Tuo ihan varmaan lähti eri paikasta kuin äsken. Tää on saati samaa sitten tietenkin täältä eri suuntaan. Tietenkin pitäisi niinku tietää, että niinku varmistaa monella kerralla, että lähtee aina mikä se chanssi, että se lähtee tiettyyn suuntaan aina. Ja nyt saatiin tosi niinku smoothisti tuo läpi. Parannettaan tässä aikaa niinku varmaan minuutilla jopa. Ja tässä kirurissa on mennyt alussa sekunti pari hukkaa, latausaikoihin muutamaan sekuntia tosta, että väärä reittivalinta tuossa kämplättiin väärä reitti. Tässäkin on myös 10 sekuntia ainakin jo vähintään hukkaa, mitä voisinko parantaa ihan niinku perusyrityksenä. Noniin, mene. Nyt sitten viimeinen, tätä ei voi kusta, juoksu kaupalle. Poliisin haaviin tyyliin. Nyt muuten oikeasti saatetaan päästä 3 minuuttia, se on aika kovaa. Laittaa nyt tämä on ärsyttävää tuo kohta, onko se nyt hävisi? Joo, kyllä me nyt päästään ne 3 sekuntia. Eli 3.26 oli äsken. Nyt saadaan alle 3 minuuttia. Nyt tullaan niinku konttori toisella puolella niinku äijä tulee. Joka on semmoisen kaupalla oleva äijä aina. Joo, ai hitto, kun nyt onks tulee hyvä aika. Nyt ei yhtään niinku tässä niinku jositeltavaa. Sitten silmät auki, niin heti lähtee aika pois. Noin. 243. 09. Tuossakin on se sekunnin heittotyli, kun mä itse otan tuon ajan ja pysäytän. Mutta melkein nyt minuutin parannus tokarityksellä tuohon. Ja tuo nyt joku katsojaan tuo reitti, mitä se mulle ehotti. Eikä sitten mä ajan sen papaan luokse sinne ja hakkaan sinne tielle. Se on tosi niinku vaikeampi reitti ja paljon hittaampi. Nyt kun tämä on tällä hetkellä se paras valinta, mitä sä voi tehdä. Niin, onko sitten päästä kylälle 8 sekuntia, kun kuolette siihen kusemmalla siihen sulaketauluun. Sitten äkkiä se olette kylällä, kun aloitatte uuden peliin tai niin lataatte olette kylällä, jos te pitäisi vaan löytää äkkiä äijä ja hypätä kaivoa, että kuolette. Ja tietenkin paras on se, jos menette suoraan, synnytte sitä, kuolette, synnytte, kun me vaan voin katsoa kahtoa muuten, toimiiko se. Että nyt niin tässä vielä testataan yksi juttu loppuun. Onko mahdollista niinko, että Latani olisi siinä kylällä, kun mä ekaa kertaa synny sinne. Sitten sen alle voisi jäädä, jos siinä kylällä on se NPC pyörii. Äkkiä niittaa sen, sitten hyppää siihen pussialle, niin kun se lähtee liikkeelle. Nyt tässä vaan selvittää se, koska jos se ei ole, niin se ei ole sitten muilla kakkerilla, koska se on aikataulualle, mihin se menee. En usko, että nyt ei oteta aikaakaan. Niin usko, että sitten se niin muilla kakkerilla siinä voi olla. Niin nyt tässä kuolema. Mun jampiainen pisti ja nyt jännittää sitten, onko Lätäinen. Jos on Lätäinen, se on sitten ihan niinku taas uusi homma tälle. On kyllä aika huono tapa kyllä kuolla tuolla tavalla. Sulaketaulu kusette. Niin äijä saa sähköisku siitä. Okei, nyt katsotaan kyllä tänne kylälle. Veikkaa, että se ei ole kylälle. Niin tästä juostaan. Ja nyt tässä kun ei ole kylälle, voidaan selvittää mikä se aikataulu, että tuleeko se tässä niinku 10 sekunnin aikana tähän kylälle. Se alle voi hypätä, jos se tulisi tuosta. No, täällä ei NPC:täkään näy. Aikataulu on 3 tunnin välein, 3-6 ja niin edelleen. Mitäs tällä pelissä on kello tähän aikaan, kun tullaan kylälle?
No ehkä joo, pöllykkä. Tässä just nähdään, että ei ole niinku mahdollista, että tällä taktiikalla saa lätäästä tuohon kylälle. Nyt pitäisi kuolla just toisen kerran, että se tulisi tähän uuden aikatauluun. Joo, nyt selvitettiin tuokin ja saatiin parannettua kahta meidän aikaa. On nyt 2-3 oikeasti hyvä aika. Nyt jos vetäisin uudestaan, saisi 3 sekuntia varmasti pois heti, jos aion samassa kohdassa. Mutta joo. Palataan taas. Tämä on tosi hauskaa puuhaa tämä. Vitun mulkku. Tämä juoksuhomma. On niinku Summerkaarin tämmöstä uutta sisältöä mulle. Mutta joo. Palataan taas ja yrittäkää rikkoa tuo aika vaikka. Laittakaa kommentti, jos olette rikkonut tai mikä teidän aika on. Ja sitten jos teillä on joku parempi idea, miten tämä voisi toteuttaa, niin joo, tervetuloa vaan kommentteihin. Se on hei hei. Ai että kun on hyvä. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonossa huutaa. Adoksissa, mikä vaan, kohta taas. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonossa.